Tervetuloa kuuntelemaan Filppa-podcastia. Tänään studiossa on Ada, Tuuli ja Nelli. Kuulkaas, se on viimeinen jakso tätä kautta. Woohoo! Ja me ollaan vihdoin päästy tähän aiheeseen, mitä me ollaan otettu oikeastaan koko kausi. Ehkä. Me ollaan Nellin kanssa otettu tätä jaksoa oikeesti. Mutta Ja sinua. Niin. No minuahan totta kai kaikki odottaa, mutta hyvin tähän viimeiseen keskiviikkoon tämä aihe säästettiin. Kyllä, ja tällä hetkellä te pystytte myös katsomaan meitä sieltä näytöltä. Meinaan, jos kuuntelet Spotifysta, niin YouTubesta löytyy videopodcastina tämä kyseinen sama jakso, josta voit vain tsekkailla, kun me puhutaan, ei mitään mielenkiintoisempaa. Toivottavasti ainakaan. Sitä ei koskaan tiedä, bloopersit on aina mahdollisia. Niin. Mutta mä ajattelin puhua kisojen järjestämisestä tänään, ja keitä muut kuin me oltaisiin hyviä puhumaan. Kuinka viidet Filppa Championship on meidän takana. Joo. Tähän mennessä varmaan 5. Joo. Ja tänäkin vuonna ollaan pitää 1. Yhdet. Ennen kokonaan. Kyllä. Ja Filppa Championship lähti liikkeelle viime vuoden keväällä. Niin, alkukeväästä lopputalvesta siinä vaihteessa. Koska oli vielä kyllä lunta mun mielestä siinä Oli. vaiheessa. Mun mielestä siinä oli meidän fiilissä lunta. Olihan siinä, kylläpä kyllä. Näköjään viime helmikuussa julkaistettiin tämä projekti. Se oli kyllä maaliskuu. No eipä se ole kuin Se on helmikuun. Ei kun kisat ovat maaliskuussa. Mutta ensimmäinen julkaisu siis Filppa Champions on laitettu helmikuussa. Hei, muistaakseni joku teistä, mistä Filppa Champions sai alkunsa? Ei mitään hajuu. Siis, mä en ole ihan varma. Musta tuntuu, että me vaan niinku höpötettiin jotenkin, että musta olisi kiva tehdä ruusukkeista tai tuomaroida. Sitten joku olisi, että musta olisi kiva tehdä näitä. Ja sitten me oltiin silleen, what up, miksi me pidetään yhdessä kisoja? Niin tai muutenkin me oltiin kyllä sitä ennen kauheasti mitään projektoitu niinku tiiminä. Me Ei. oltiin vaan kisailtu, niin ehkä silleen niinku oli aika level upata toimintaa ja ruveta vetämään. Ja musta tuntuu, että sit jokainen oli ihan silleen, että olisi kiva pitää kilpailu, mutta en mä halua yksin. Mä muistan sen, koska Tuuli oli pitkään silleen, haluan pitää kisat, mut ei. Siis mullahan on historia siinä, että mä oon varmaan ainakin 3 kertaa suunnitellut kisoja jonkun kanssa, että nyt me järjestetään nää, mutta sit niitä ei koskaan ikinä vaan tapahtunut. Et meillä oli hienot konseptit ja muut niinku suunniteltu, kaikki esteet sen, no niin meillä rakennetaan tämmöisiä esteitä, tämmöiset radat ja oli kaikki suunniteltu, mutta ei niitä sit vaan ikinä tullut, niin Sad story. niin oli varmaan Instagram-tilejäkin olemassa. Oli. Niin Mä muistan yhdet, mitkä piti joku maailman ympärys. Joo. Ne oli ehkä, mitkä meni ehkä pisimmälle, mutta ei niistäkään sitten mitään tullut. Tää oli nyt. Mut Filppa Challenge on kyllä meidän ehkä yhdet suosikkikohdat niinku keppajutuissa. Onkin Jep. mulla. Ne on raskaita päiviä, mutta ne on kivoja. Niin ja sit kun niitä ennen saa niinku keskittyä ja panostaa siihen yhtään asiaan, se on semmoinen niinku prosessi, niin se on ihan kiva työstää aina. On. Mutta se ehkä kiinnostaa ihmisiä, että mistä me ollaan saatu ideat Filppa Championsiin, koska meillähän, niin kuin viime jaksossa, jos olette kuunnellut, niin Tuuli siis suunnittelee Filppa Championsin Instaan, feedit ja kaikki, niin ne on aika vaihtuvia. Mutta mun mielestä niissä on Fiilis. niin. Se juttu. Ja mun mielestä, jos mä niinku selaan meidän feedia jaksaa nyt tämän huiman, kuinka monta kuvaa tää nyt sattuu olemaan, 90 tasan, niin kyllä niinku huomaa, että se on vähän kehittynyt. On. Mä oon samaa Joo. mieltä. Muuttunut. Ja jotenkin ne ideat lähtee kyllä yhdessä tai silleen, että joku on silleen, että no pitäisikö pitää taas kilpailut? Tossa olisi hyvä väli. Haluatko sä katsoa sitä salia ja Joo. sitten siitä Sit se- lähtee. Niin. Sitten jos lähtee kysymään, että mitä luokkia olisi kiva pitää, mä saatan kysyä myös kyllä kisailta, mutta täytyy kyllä myöntää, että kisaajien mielipiteet ei ihan hirveästi vaikuta. Ei oo hirveästi väliä. Mä olisin, no tommosia oli vähän toivottu, mutta pistää silti tämmöiset. Kyllä välillä mietitään, että jos me pistetään niinku tämmönen, esim. Viime kisat oli kyllä ihan tosi huiput, koska mietittiin sitä, että koska pidetään estekalsinat, niin missä mietittiin sitä, että silloin estetyypit tulee kaisintojen perässä, mutta sitten pitää 2 koululuokkaa, niin tulee myös koululähtistä niiden perässä, niin se oli kyllä ihan bueno yhdistelmä. Fiksua ajattelua. Ei ole pelkkä hattutelin tämä pää. Just silleen niin yrittää löytää semmoista sopivaa tasapainoa aina luokkavalikoimien kanssa jotenkin. Joo, ja sitten varsinkin varmaan se, että myös jos kiva katsoa niitä luokkia, eikä vaan niin joutuu kisaamaan tai silleen
koska on katsojakin. Kuinka monta luokkaa meillä on yleensä per kisat? Olisiko meillä 6 tai 7? Mä se puhelin oikeastaan auki, niin voin vähän tarkistaa. No yleisimmin on ollut 6 luokkaa. Ihan vaan sen takia, että aika riittää ja sen takia sä näyttää hyvältä fiilissä, mutta Paljon meillä on yleensä osallistujia? Per luokka. Mut se riippuu, tyyliluokissa on joku 15 ja koulutus 10. Joo. Mut sit Se kestää. niin, mut aikaluokat on sit vedetetty 30 ja on ollut enemmänkin varmaa. ne vähän niinku halukkaista riippuen, että kuinka paljon näyttää, että ihmisiä tulee. Ja sit kun ilmoituksia, niinku, kun on tullut tarpeeksi ilmoituksia, niin on saatettu niinku avata lisää kisapaikkoja. Joo, mut täytyy myöntää, että ei oo meilläkään ollut helppo taivaalla. Silleen niinku, että joku ei kuvitella, että okei, teillä on hyvät kisat, te tulee heti kaikki kisaajat, kaikki tulee sinne. Mut hei, ekat kisat, oliko meillä paljon edes kisaajia? Ei. Ei, sitä Meillä oli alle 20. Mä en enää muista, miten meidän ekat kisat meni. Mulla oli nää hämärästi mielessä edes nää viimeisimmät, mutta No, vähän sama jo. Mut mä muistan, että silloin oli karsinnat, mut ei meillä silti ollut paljon kisaajia. Jengi kyllä ilmoittautui mukaan ja me odotettiin jotain 30, mut sinne tuli joku 15. Niin mä tuli hirveästi perumisia. Tai ei perumisia, mutta siis ei tullut ihmisiä paikalle vaan. Joo, että se, että nyt myöhemmin me ollaan voitu, ja silloin aiemmin me ollaan voitu tehdä just silleen näistä paikoista miettien, että me ollaan oltu silleen, että okei, tyyliluokkaan tulee aika paljon jengiä, mutta aikaluokat, niin on koikit aika tyhjillään, joten me voidaan avata tyyliluokkaan lisää paikkoja, koska se koivautuu sieltä tyhjistä aikaluokkapaikoista. jep. Mut nykyään viimeksi se meni ihan eri tavalla. Joo, nyt on osallistujamäärät aika paljon lisääntyneet. Oh. Ehkä se kanssa tulee siitä, että me ollaan nyt pidetty useamman kerran niin kuin tasaisin aikavälein aina kisoja. Paitsi nyt, koska korona. Niin sit silleen ihmiset osaa odottaa, että tulee ja niin kuin, jotenkin on niin kuin semmoinen imago periaatteessa vähän kasvanut. On. Ja se imago pysyy aika hyvin. Mitä mä ajattelen, niin mun mielestä ei me olla silleen dropattu missään kohtaa niin kuin tasolta. Ainakaan kavalasti. Ainakaan kamalasti. Omassa mielessä meillä on aina hirveä häivelit siellä. No niin. Mut se on omanlaisia. Mut okei, mikä on teidän mielestä, tai okei, haluaisi kertoa teidän, mitä te jos teette kisoihin, tai onko teillä joku oma vastuualue, tai semmoinen, mikä on teidän erityisjuttu, mitä te tykkäätte tehdä kisoista, tai joku tämmönen? No mehän ollaan aika silleen suhtaisesti jaettu kaikille vähän oma rooli, että mitä tekee. Et sit kun päätetään, että ne järjestetään kisat, niin kaikki oikeastaan osaa vähän niin kuin aloittaa tekemään osaa. Niin nyt kun on jo sen verran kisoja takana, niin silleen tietää. Et sit kun nyt päätetään, että nyt teetään kisat silloin, niin kaikki vähän niin kuin osaa valmistautua ja ruveta tekemään omia asioita niin kuin ajoissa ja valmistelee. Mutta minä henkilökohtaisesti nyt lähinnä aloitan kuvien editoimisella ja vähän niin kuin konseptin kasaan kokoamisella, että mitä kuvia käytetään ja huon fiilin valmiiksi ja sitten siitä etenen muun muassa ruukkeiden ja pokaalien valmisteluun, koska ne sattuu kaikki olemaan meillä tallessa, vaikka äiti siitä ei nyt ehkä olekaan innoissaan, koska ne vievät aika paljon tilaa, mutta sitten aina ennen kisoja valmistelen ruukkeihin keskustat ja Niin, joo, mä oon myös sen takia sulla, koska teillä valmistuu logot niihin ja kaikki nää. Niin se on helpoin myös kautta. Niinku, teillä valmistaa ihan loppuun asti, eikä vaan niinku... niin, vaikka niitä sitten joskus satutaan tekemään sille, että tässä nyt huomisaamuna 6 tunnin päästä kilpailut, nyt pitäisi nämä ruukkeet saada valmiiksi. Ja joskus sattuu menemään siihen, kun pyydät vähän liian myöhään tulostuksia, mutta Joskus. joskus. Joskus vaan, ihan vaan silleen... Ehkä kerran käynyt. Niin, ei mitenkään joka kisoissa. Ei todellakaan. Ei. Entä Nelli? No, mitäs mä teen? Sitten et riimunnaruja. Palkintopussi ei riimunnaruja. Siis Nelli on läheinen, mistä me aina pyydystetään tavarapalkintojen palkinnot, kun kenelläkään muulla ei ole valmiina mitään. Paitsi kuolaimet Adalta. Niin. Mut sit Nelli, Koska niitä mä en väännä. mä olin silleen, Nelli, oisko sulla jotain niinku, vaikka riimunnaruja antaa? Että tää on Eihän mulla ole pärsy- tälläkin hetkellä, kun varmaan 50 tuossa vieressässä huoneessa. Että No kesäksi olisit valmiina. No niin, jes. Mitä muut sä koet Nelli, että sä niinku, erityisesti teet kisoihin? Roudaan esteet, Naantali. That's true. That's Koska true. meillä muilla on vähän semmoiset osittain kämäiset tai muuten vaan epäkäytännölliset esteet. Hei! Mä oon tolppa yksissä kisoissa. Mitkä kisat ne oli? Ne oli tyyliin. No syksykisat. Eli noista varmaan 3. Joo.
Rip-tolppa. Tolpat Mulla on sen verran, hetkonen, mitä ne on jo, 2 tai 3 vuotta vanhoja ne on mun tolpat, niin ainakin toistaiseksi on kestänyt. Niin siis, Kun sulla on vähän vanhemmat. niin mun tolpathan alkaa kohta olla, ne on 2011 valmistunut, että kohta 10 vuotta alkaa puksuttaa mittarissa, niin No niin. alkaa pikkuhiljaa vähän lahoa ja väliin kisapäivänä tulee vähän semmonen hikipisara otsaan, kun huomaat vaan, että tolpan varsi jää käteen. Mut ne oli, mun mielestä on myös aika yleiskone. Joo, mä teen vähän kaikkea. Se autat, mistä tarvitaan. Meikä mandoliino, mitäkään mä sitten teen? No, ainakin Paperit. paperitöitä. Joo, mä teen paperitöitä. Sit mä käyn kiroilen, kun mä teen listauksia, kun niitä heppojen nimiä vaihdellaan. Ja sit mä itketään, kun mä aina otan se homma itselleni, niin mä samalla tykkään sitä ihan hirveesti. Ja mä myös toimin yleensä yhtenä päätuomareista, tai mä oon tuomaroinnin aika. Meillä on semmoinen omanlainen tuomarointijako, jossa Ada hoitaa suurimman osan ja sit muut vähän niin kuin pyörii siinä vaihtelen rooleja, että mitä tekee joku kirja, joku ottaa aikaa, joku seisoo kentällä. Ja... Mut pikkuhiljaa tekin ootte ottanut oikeesti aika paljon vastuuta, esimerkiksi esteluokista. Et ei mun tarvi enää olla silleen, onks kaikki varmasti ok, hoidaks te? Joo. Vai enemmän ne hoidatte, aina vaan joskus mä niin saatan huomata kentältä jonkun, jos mä mainitsen, että hei, se on tämmönen. Mut Pikkuhiljaa kaikki kehittyy. kyllä. Ja sitten ei saa unohtaa Claudiaa. Ai niin. Claudia on meidän 4. jäsen, ketä pöytää FIFA Champions. Ja Claudia ei niinkään osallistu niin paljon näihin mikä tää on? Alkuvalmisteluun. Joo, just näihin. Vaan Claudia enemmän sitä kisapäivänä apuna, mutta Claudia hoitaa sen buffetin meille, vaan mitä me tilataan. Et Claudia on ehkä enemmän semmonen, että se on vaan niinku työukkona meille. Joo. Et se tekee hommat hyvin, mutta Claudia myös pelaa Estekatojen rakennuksen aivan töikään hyvin, silloin silmää siihen. Et se on myös Jos semmoinen. joskus pääsee paikalle aamulla. Claudilla on vähän pahoittava väliin tulla myöhässä. Kun on tehty väliin koko halli valmiiksi, kun Claudia tulee. Moi, mä tulin nyt! Välillä. Siis suurimman osan meidän kisoista melkein aina. Mutta ei saa unohtaa, Claudia on sitten aivokas apu. Se myös liputtaa, kukaan muu meistä jaksa. Claudia vaan pistää sen kentälle. Me pääsin liputtamaan. Syrjännyt sinne. Et se on vähän semmonen. Mut meillä on selkeästi oikeasti omia vastuita. Ja välillä vaikka puhutaan tasaiset, niin välillä tuntuu sitten, että ne ei ole tasaiset, koska tuntuu aina välillä vähän puuduttavat ne omat jutut. Eikä mitään vähänkään. Mutta päämäinä me ei ole ollut ikinä pelkät esteettiset tai koulukiset, meillä on aina ollut molempia luokkia. Ihan sen takia, että se palvelee muita. Mutta meillä on myös ollut hyvä tuuri salien kanssa. Naantalin kaupunki tukee nuorisotoimintaa, voidaan sanoa tässä ääneen nyt vihdoin ja viimein. Niin me ollaan saatu oikeasti hyvät salit, missä on hyvät kaiuttimet, mikit, pohjat ilmaiseksi. Me ei olla maksettu niistä yhtään mitään. Paitsi joulukisat. Paitsi joulukisat, jolloin Nelli vuokrasi omilla pikkupennosillaan. Mä sain äitiltä joululahjaksi sen. Joo. Koska tilanne Saatiin sali. Jos se tilannehan on se, että me oltiin vähän myöhään liikenteessä ja sitten Vähän. voi kuvitella, että jouluaikaan saattaa olla tommoset Juhlasalit. varattuja, eli meistä saatu normipaikasta paikkaa tai vuoroa varattu, ja me sitten siirrettiin noin kuinka monta kilometriä aina ehkä tietää. Anne Kaarina. Vaikka 20-30 kilometriä. Kaarinan saliin, joka sitten ei ollut ilmainen. Ei ollut kyllä. Se oli kyllä, ja sitten vielä jännintä se, kun siirrettiin ne kisat, niin jotenkin aina uusi paikka, uudet jutut, ei sitä, että löytääks jengi sinne, vaikka se on niinku FIFA Champions ja kaikki on niinku samalla tilillä, mutta uusi paikka on aina uusi paikka, ja vaikka tänne kulkee oikeasti paremmin melkein busseja kuin Naantaliin, mutta ei tule pitkän matkan busseja ja pitää vaihtaa bussia, että pääsee lähelle, niin vähän oli silleen, että onko se kannattavaa välttämättä? Mut se oli kyllä kiva, koska siellä me saatiin sohvat sinne. Siis Se oli ihan luksuskisat. Oli älyttömän kiva niin pöytien, tuolien, sohvien kannalta. Mutta jotenkin silti niiden jälkeen olisi, että olisi ollut kiva niinku päästä kuitenkin siihen normipaikkaan. Niin. Jotenkin siihen on niinku tottunut jo. Siinä on tottuna, se on oma paikka ja oma mesta, vaikka moni kyllä kehusi sitä salia Ja ja tykkäsi siitä. Mutta kai se jotenkin on, että se ei ollut niin turvallinen myös sen takia, että pitää maksaa. Ja jotenkin se, että ei ollut tottunut toimia siellä, että piti olla se aikaraja, missä piti niinku toimia. Et normaalisti me ollaan vuokrattu sali niinku aamu 8 ilta 12 tai 11, jolloin me saadaan ihan rauhassa puikaa siltä. Ja vaikka ratsastaa kisojen päätteeksi, jos me tuntuu siltä, usein ei kyllä jaksta. Mut koska siinä oli tietty se niin kun tuntimäärä ja jokaiselle tunnille oli tietty hinta, niin piti just mahdollisimman pieni aika vuokrata sitä. Joo.
Oli vähän ehkä. Se oli vähän nihkeä. Se ei vaan, tai siis se oli epäturvallinen olo olla siellä Niin. jollain tavalla. Sitten kun oli vielä joulukisat, eli siellä oli siis kuinka monta joulukuussa meitä siellä olikaan. 4 vai 3. Lahjapaketteja, Ja jouluvaloja. kovisteluun panostettiin selkeästi. Jep. Me haluttiin sen toimivaksi. Se oli jännittävää aikaa. Ja plus se ovi, uusiksi se ulko-ovit sydämiin. Ai niin joo. Ulko-ovi sai olla maksimissaan 2 minuuttia auki kerrallaan. Jep. Niin kelatkaa, meillä on tolppia yli 20 paria, meillä on muuria, meillä on koristeja, meillä on miljoona paperikassia, teekö se sellaisia, ei se 2 minuuttia. Se oli aina se auto oli sen eteen, Okssakin valmiina, NYT, nyt yksi pitää ove auki, kaikki heittää kamoisen eteeseen, ovi kiinni, sitten hetki odotetaan, uudestaan ovi auki, kauhea meininki, kauhea urheilusuoritus. Jep. Mutta ainakin toimittiin tehokkaasti. Kyllä. Ja sitten myös se, kun kisat tuli, niin sekin vähän kummoisi sen oikealle ovelle ja tajuksi sen, että anteeksi, tää on pakko olla 2 minuuttia auki. Mä en halua sulkea sun naamaa edes sitä ovea kiinni, mutta on pakko laittaa nyt kiinni tai tänne tulee niinku järjestyksen valvoja tai joku, mitkä liian tsekkaamaan. Mut silti niinku löysi hyvin perille kuitenkin. Mä vähän niinku silloin pelkäsin sitä, että uskaltaako ihmiset lähteä uuteen paikkaan kuitenkin tottunut jo tuohon vanhaan paikkaan. Varsinkin kun sinne vanhaan paikkaan oli aluksi ollut ongelmia löytää paikkaa. Meillä oli miljoonat ohjeet siihen, mutta kun meidän siis vakkarisalin osoitetta vaan ei ole esimerkiksi Google Mapsissa olemassa. Ei ole. Siis se on niin selkeällä paikalla oikeesti loppujen lopuksi, mutta sillä vaan ei niinku ole omaa osoitetta. Se osoite, mikä sinulle on annettu, se vie viereiselle koululle. Että jos sä niin kun laitat sen Google Mapsiin, niin sä päädyt väärälle puolelle tietä ja aivan väärään rakennukseen. Kyllä. Mutta pikkuhiljaa vissiin jengi alkaa tunnistaa sitä kuvissa ja me ollaan tehty aika suuri duuni sillä, että ne ohjeet ois hyvät ja selkeät. Tilaa piirretty kaikki kävelyreitit, kaikki metrit, kaikki Bussipysäkit. Joo. Ja tällä hetkellä löytyy varmaan 4 kertaa meidän tililtä, jossa vaan kaivat ne kaikki kuvat esiin. Ja aina laitetaan uudestaan ihan vaan varmuuden vuoksi. Mut tästä vähän aasinsiltana siihen, että ei oo niinku, vaikka meillä on kaikki ihanaa, niin meillä on oikeesti aika paljon myös semmosia tilanteita, että me ei ymmärretä, että mikä oli epäselvää. Jep, me koitetaan kaikkialla tietenkin olla mahdollisimman selkeitä, mutta joillekin se ei vaan ole tarpeeksi selkeitä ja pitää kädestä pitää näyttää, että joo siis tähän aikaan saat tulla kisapaikalle. Siis toi on välillä semmonen oikein niinku murheenkryyni ihmisille. Tai jotenkin silleen, että se aika ei ole sen takia, että haluttaisiin kiusaa ketään tai että meillä on joku murhaamismeininki siellä menossa, että ette voi tulla sisälle ennen tätä. Vaan se, että eikö kuinka ahdistavaa on rakentaa kisapaikkaa, kun jengi katsoo. Se on todella ahdistavaa ja tää on vähän sama asia kuin aivostellaan hevosta, joka on kesken. Jep. Vähän sama meininki. Niin sen takia on ajat, mutta sitten joskus vaan jengi ei ymmärrä sitä. Tai sitten toinen kysymys on, että haittaako jos tulen kesken kilpailupäivän paikalle? No ei haittaa, siis käytännössä eihän se haittaa mitään meitä. Mutta alkuohjeistus on aika semmoinen kattava ihmisille, koska keppäikisoja on vielä tosi erilaisia. Ja sama tää niinku alkumaksut on helppo selvittää silloin kun on aikaa siihen, mutta kesken kesäpäin kun me ollaan luultavasti tuomavoimassa, niin ei ole niinpä aikaa. Me ei olla ihan hereillä silloin niin kuin siinä ilmoittautumisen. Ei. Meillä on kuitenkin silleen, meillä on hyvä porukka ja meillä on, meillä on paljon ihmisiä. Joo. Mutta meillä ei kuitenkaan ole tarpeeksi siihen, että joku on koko ajan valvomassa, että no niin milloin se viimeinen ihminen tulee maksaa sen, mikä toi on, osallistumismaksun meille. Mutta tästä jengi on kyllä vähän eri mieltä. Joku on sanonut, että miksi teillä ei sen voisi olla buffetissa yhtä, koska se on 4. On 4, mutta jengi on myös ymmärrää sitä, että meidän tuomarointi ja kaikki muu ei olisi niin tehokasta, jos me ei 100% käytettäisi meidän kapasiteettia siihen. Kun meillä on semmoinen niin sanottu linjastotyö meneillään siellä koko ajan, ja sitten kun se on niinku päällä, niin sitä on silleen Hankala keskeyttää. On. Päästä pois siitä rutiinista. Kun meillä on aina, että no niin, yksi henkilö tekee tän, niin toinen tekee tän, niin toinen tekee tän. Kun siinä on kaikille duunia, niin siellä on vaikea ruveta vetämään ketään pois On. buffet-työhön. On. Et se vähän harmittaa mua, koska buffetti on pikkuhiljaa sit on alkaa tulee tärkeämpi osa meidän kisoista. Mä alan huomaamaan, että pikkuhiljaa jengi haluaa käyttää. Tässä oli pieni notkahdus keppaimalla, se buffetithan hävisi ja niitä ei oikein käytetty. Mä huomaan, että varsinkin nyt kun me vähän tehtiin sitten ne radikaalit päälle, me alennettiin buffettihintoja. Jep. Ei ne ennenkaan mitään hirveän korkeita, mutta me alennettiin selkeästi niitä sellaiset, että ne on vaan niin kuin kisaajia varten, eli ei mitään niin kuin ekstra maksuja enempää meille, vaan että se on niin kuin kisaajille tampausta.
Ja kun meillä olisi sillä että meillä ei ole pelkkiä karkkipusseja, vaan siis meillä on croissantteja, Karjalan piirät, mitä ne on? Piirakoita. Joo. Kahvia. Kahvia muuten tärkeä. Kukaan mistä ikinä juo kahvia, aina pitää keittää kahvia. Se on yksi jännitysmomentti. Ja pikkupizzoja. Pikkupizza. Pizzat on kyllä yksi legenda. Onko sulla kukaan uunissa? Kyllä ne varmaan ihan hyviä siellä. Siis minä... Onks leivinpaperia? Siis mä muistan olisin ensimmäiset vai toiset kevät, mitä me järjestin. Tyyliin ensimmäiset. Joo. Meillä oli suunnitelma, että meillä oli buffettiin hankittuja minipizzoja, mutta sitten me mennään paikalle ja kaikki että meillä ei ole leivinpaperia sinne uuniin laittaa. Ja sitten me mietitään, että tässä on nyt varmaan joku, en tiedä, varmaan ehkä tunti siihen, että ovet aukeaa. Ja kyllä pitäisi kohta saada vaalis. Me vaan soitetaan, että Claudia, hei nyt menet kauppaan, niin on leivinpaperia. Claudiakin on aina myöhässä, niin siihen voi luottaa ja soittaa, että käy kaupassa. Mut myös vähän niin kuin kauppaan liittyen on myös yksi ongelma meillä on tämä vaihtoraha. Siis koskaan ei voi olla liikaa vaihtorahaa. Ei, siis... Pitäisi niinku aina olla sun koko tilin saldo nostettuna 5 senttisinä ylös sitä varten, että sä pystyt maksamaan takaisin niille. Oliko tuli viimeisimmät kisat, kun missä mä oikeasti lähdin kauppaan ja rikkomaan sitä rahaa ihan huolella? Joo, ja se oli just niin, että mä olin kotona laskin, että no niin, mulla on täällä hirveä kasa kolikoita, että niin mä otan nää mukaan. Sitten mä tuun sinne kisapaikalle jotenkin, mulla on 10 kappaletta tai 2 euroa siihen. Ei me tarvita mitään vaihtorahaa. Ja siis mä oon nykyään miettinyt, että joku mobiilepay olisi hyvä, koska oikeesti jengi tuo aina niitä seteleitä silleen, maksan tämän 8 euroa jollain 50, sitten mä laitan alle silleen... Hei, mulla on 500 seteli tässä, saanko maksaa tuolta 1 euron croissantiin? Joo. Sopiiko? Ja se tulee vielä hyvin heti siihen niin kuin päivän aloitukseen, että sä pidät ensimmäiset 50 niin kuin euroa niinä kolikoina sille ensimmäiselle asiakkaalle. Ja sitten sen jälkeen tulee joku ja sulla on se 50 seteli siinä, että tällä on hyvä ruveta maksamaan takaisin. Ja siis ne on niinku kiusallisimpia hetkiä ikinä. Ja sitten jotenkin toinen mikä mun mielestä on kiusallista välillä on se, kun mä en tiedä ymmärrätkö te, mutta kuinka hankalaa on meikata ihmiset, jos ne ei ole saapunut kisapaikalle, että ketä kaikki on maksanut ja ketä ei. Ja kun me luetaan, meillä on aika monta listaa. Meillä on yksi lista, mikä on seinässä, yksi lista, mikä on tuomarilla käsin, minkä on tulokset, että jos joku kaatuu, niin meillä on varatulokset käsin kirjoitettuna. Sekä koneella oma tuloslista, niin päivitetään vielä nopeammin kaikki tulokset. Niin meillä on niin kuin 2 paikkaa periaatteessa varatulokset. Jos jotain sattuu, niin meillä on tuloksia ylhäällä. Eli tämä on niin kuin hyvin mietitty. Mutta ongelma on se, että kun joka luokka on oma paperi ja sulla on tyyliin yhteen lappuun merkitty, että ketkä on pois. Joo, viime kesänä me tehtiin ei tavalla, mutta silti, koska saman nimisiä on aivan töikeästi. Kaikki ei ilmoita niitä hevosia, kaikki ei ilmoita tuleeko ne vai eikö. Sitten on sillä juupas, eipäs, tulepas tähän luokkaan, enpäs tulekaan tähän luokkaan, saa sittenkin tulla tähän luokkaan. Niin, tiedätkö kun välillä pitää olla silleen, anteeksi, onko tämä Heikki, Matti, Risti, Mikki täällä? Ja sitten, tiedätkö on vähän silleen, anteeksi kun... Ja sitten parhaimpia tuloksia on se, kun mä kysyn 3. kertaa samana kisapäivänä, että onko se henkilö siellä, koska mä en ole ihan varma vieläkään. Jos se on jotenkin tullut tuolta piposta ulos ja saapunut paikalle, niin jos mä nyt kuulen tätä, niin sit se kuitenkin suuttuu. Että Heikki, Matti, Risti, Mikki, tulisitko paikan päälle? Mut se ei ole helppoa. Ja siihen me varmaan tarvitaan kehityspätkä, että jotenkin se saadaan sujuvammaksi. Mutta siis, tiedätkö mitä Ruotsissa tehtiin, kun mä kävin Ruotsissa kilpailemassa? Poikkeus tähän aiheeseen, mutta siellä kisat maksaa etukäteen sen kisamaksun. Ne ei kerää mitään kisamaksuja siellä kisoissa. Niillä on joku tämmönen mobiilepein tyylinen maksutyyli. Ja tiedätkö, kun mä menin sinne kisoihin, mä ihmettelin, kun jengi jonotti jotenkin ihan hirveästi jokin lapuille. Mä ajattelin, että ne maksaa siinä ilmoittautumismaksuja. Mut ei, kun ne tarkisti kaikki niiden hepat ja omat nimet siihen, ne kirjoitti ylös joku muuttuu ja saattoi ilmoittautua vielä luokkaa uudestaan. Niin tiedätkö, mä olin suomalaisen siellä vähän silleen... Mä etin sen niinku tutuimman ruotsalaisjärjestäjän Sindran itselleni ja oli silleen... Tässä on koko kisaraha, ota, sinun tasaraha. Ja sit mä vaan menin, koska mä en tiedä mitä siellä tapahtuu, kun mä olin vähän silleen... Okei. No mutta on kätevää. Se on kätevää, mutta niinku... mä en tiedä miten se toimii ja mä pitäisi sekä haastaa Sindraa, Livea ja Elviraa, miten ne toimii, koska kelaa kuin helppoa olisi maksaa etukäteen. Toki varmaan joku tili siitä hommaa, mutta kuka haluaa ottaa tiliotteelleen ne kaikki kisarahat ja alkaa kaikistella, kenen äiti on minkäkin niminen ja kenen huoltaja on tämänkin niminen. Niin, no siinä olisi muuten se, että sit niinku, et
Kuka on tämä, niin kuin, tämän lapsi? Ja jos peruuttaa, niin vielä rahan palautus, niin juu ei kiitos. Se voisi muuten olla aika monimutkaista. Mutta ei ainakaan tarvitsisi laskea vaihtorahaa. Laiskuus huipussaan. Mut yksi sitten hyvin vielä sellaisia maksuja tulee, niin vaikka sulla olisi joku 9 matikassa, niin jotenkin 4 plus 8 unohtuu sun mielestä Se on täysin. vaikea laskutoimitus. Tai sit se, että meillä on saattaa vielä yksi asia niin meidän nokan edessä, sellainen lista, missä lukee tyyli, että K plus M plus K tai KA, silleen, että kisamaksu plus myyntimaksu plus kausittamaksu on yhtä kuin tämä, tai K plus M yhtä kuin tämä ja näin edespäin. Sillä, että meillä on selkeästi esillä, että jos sä sanoit, että se kisa myy, niin se maksaa tämän verran. Mutta siinä kohtaa se on jotenkin yllättävän hankala laskea. Ja ei ole ensimmäisiä kertoja, kun mä oon oikeasti ottanut tyyli liian vähän rahaa vastaan tai antanut liian paljon rahaa kisaajille, kun ei vaan niinku matikkapää pelaa siinä kohtaan. Hei okei. Mä äsken naukoin tässä pienessä mainoskatsossa vähän liikaa, mutta otetaan tähän väliin tämmösiä legendaarisia palautteita tai kysymyksiä, mitä meillä on tullut näiden viisien kisojen aikana. Voidaan ehkä pohjistaa sillä, että me vastataan joka kisoissa samoihin kysymyksiin, mitkä löytyy meidän infoista, kysymysbokseissa, ja mä oikeesti vastaan ihan kaikkiin. Me ei ikinä vastaa yhtäkään Me kysymykseen. avataan varmaan ainakin kuukausi ennen kisoja meidän Instagram-storiina. Aina kysymysboksit, jättäkää tähän, jos tulee mitään kysyttävää, koska aika usein ihmisillä tulee ja se on helppo sille julkistaa se sama kysymys kaikille, koska joku muukin saattaa kysyä samaa Kyllä. asiaa, niin sitten on informaatio jotenkin löydettävissä. Mutta silti nyt ainakin 5 kerran jälkeen, niin kyllä siellä aina tulee se 1 tai 2 kysymystä, joka kysytään siis aivan joka kerta. Mun mielestä legendaarisin tarina, mikä meidän kisojen kommenteissa on ollut, kun me ollaan meidän kisapaikalla, niin siellä on about noin 400 vai 500 tuolia. Ja me ollaan levitetty niistä about 50, yli 50, silleen kuinka nyt mahtuu about silmästi ennen kuin kisat tulee paikalle. Niin ekojen kisan jälkeen, ne siis tuolit on siinä eteisessä sillä siis pinoissa ja niitä voi helposti ottaa siitä, jos tarvitsee. Niin ekojen kisan jälkeen tuli palautetta, että tuoleja ei ollut tarpeeksi. Meillä on siis yksi seinä täynnä sellaisia pitkiä penkkejä, plus siellä on myös sellaisia yhden istuvia tuoleja joka nurkassa niin paljon kuin mahtuu. Ei niitä voi ottaa lisää. Niitä on aina voinut ottaa lisää, mutta silti jotenkin ei nyt löytynyt joka ahterille istumapaikkaa. Mun ego oli liian iso tuoleille. Joten sen jälkeen meillä on joka kisoissa ollut siinä tuolipinojen edestä sellainen lappu, että saa ottaa tuoleja. Ota tuoleja, ole hyvä. Ota vaikka kaverillekin 3 ylimääräistä, jos sattumalta nyt tarvitaan. Kun 400 tuolia ei. Mutta tää on semmonen, mikä on niinku jäänyt elämään oikeesti. Sitten on myös sellainen, että kun siellä on siis semmoinen NS joku eteistila, mitä me käytetään kanssa verkkoalueena, ja siinä on kanssa ilmoittautuminen ja nää, ja sit pääsee sinne Vessoihin ja keittiöön ja joo. saliin. Niin siinä on tosiaan siis ne ulko-ovet, niin siinä on Molempiin suuntiin joo. pääset. Että siinä on semmoinen niinku NS läpivetokulku. Joo. Joo. Niin siis siitä tuli sit, oliko se jälkeenpäin? Tuli Joo. sit joiltain palautetta, että verkkoalueella oli liian kylmää, että oven olisi voinut laittaa kiinni. Ensimmäisenä kukaan ei tullut kertomaan meille asiasta. Me ollaan salissa, me ei voida tietää. Toiseksi se on ainut tila, missä pystyy tuulettaa salia, mikä on aivan hemmetin kuumaina välillä. Paitsi jos ilmastointi on päällä, minkä löysimme ehkä 3. kisoissa. Ja sitten, miksi et vaikka voinut sulkea sitä ovea? Niin, se ei ole ihan kielletty. Oven olisi voinut laittaa kiinni. Tai tulla sanoa jollekin meistä, että voisiko oven Mistäköhän sulkea? se johtuu? Sinulla on annettu käsi ja myös toinen käsi. Et sä voi olettaa, että kaikilla on Käsi. 2 kättä. Niin. No anteeksi, voit puhua sun suulla ja pyytää jotain Mä en kyllä toista. tietääkseni nähnyt, että siellä olisi ollut ketään, kenellä ei olisi ollut käsiä. Mut sori, se voi olla, että mulla ei silmät välillä toimi. Mut siis joo, et pointtina vähän silleen, että välillä niinku valitaan asioista, ja sit kukaan ei ikinä tuu kertoa, niin sit jälkeenpäin ollaan silleen Miten se ratsastaa keppari, jos sille on käsi? hei! Mitä ei ollut tämän jakson kyse. Ei saa olla nyt tämmönen disrespectful kädettömiä ihmisiä kohtaan. Mutta siis Sä oikeesti... oot itse se, joka oletti, että kaikilla ihmisillä on 2 kättä. Joo. No niin, seuraava. No onks niitä 4 kättä? No ei, mutta en mä sanonutkaan, että niillä olisi 4 kättä. No niin, palataan aiheeseen. Mut siis tää tuolikeissi ja ovikeissi on kyllä yksi niinku mun leppämeitä, mitä tässä on niinku tullut vuosien aikana. On myös välillä ollut, että kuulutukset ei kuulu.
Okei, kuuluuko on vähän semmonen asia, että niin kuin tätä podcastia kuunnellessa voitte huomata, että meillä on aika erilaiset äänet puhuessamme. Minä olen aika hyvin kova äänet ja pystyn myös huutamaan aika paljon kaiken päälle. Ja näin edespäin. Siis mä en vaan niinku fyysisesti osaa huutaa. Joo. Ja muutenkin mulle aina siis sanotaan, että mä puhun erittäin hiljaa, erittäin huonosti artikuloiden ja mun puheesta ei saa selvää, sillä esimerkiksi eilen olimme kotona ja sanoin, että teen paahtoleipää, niin mun äiti kuuli, että mä sanoin, että heippa. Niin, mutta siis se on oikeesti, mutta se on myös yksi asia, että mä en tiedä kuinka moni huomioita kisoissa, mutta ensimmäiset luokat saadaan kuunnella hyvin. Mutta pikkuhiljaa jengi alkaa tottua siihen kisajutthälinään ja ne alkaa hengaa keskenään juttelemaan. Ne ei ite kuuntele puhutuksia ollenkaan, vaan sieltä tulee silleen seuraavana. Ja kaikki on silleen, että ei kuulu, mutta mä ymmärrän, että väliin sittenkään on ollut ongelmia, mutta silloinkin voitko kävellä meidän luokse ja kertoa, että nyt ei kuulu. Mutta viime kerrassa onneksi oli poika, kun tuli sanomaan, me säveltiin silloin se äänenvoimakkuutta. Se helpottaa meidän duunia älyttömästi. Sitten varsinkin minä tartun mikkiin, niin mä en osaa puhua ihmisille niin normaalitilanteissa, niin koita sitten puhua siihen mikkiin siihen koko salin edessä. Silleen, että joo, nyt tää luokka alkaa sitten. Mutta te olette kehittynyt siinä molemmat No niin, ihan mä sikana. jotenkin nyt paremmin osaan edetyä siihen rooliin. Joo, mutta se myös ongelma myös se, että kaiuttimethan suuntaa sinne saliikisajille, eikä meille sinne lavalle. Muun muassa välillä musiikki on ihan töikeen kovalla sinne saliin, koska me ei kuulla sitä musiikkia samalla tavalla. Me ollaan kuuroja. Niin sit se on pakko niinku tehdä silleen. Ja oikeesti tosi moni kisaaja aliarvioi sitä, että oikeesti voisi tulla sanomaan ja kertomaan tilanteita, vaikka me ollaan kerrottu monta kertaa, että älä häiritse tuomarointia. Mutta oikeesti aika monet tilanteet on semmoisia, että voisi tulla, että okei, nyt suoritus on ohi, käyn sanomaan se nytten. Ja meitä on kuitenkin taas 3-4 ihmistä, niin varmasti joku ehtii kuunnella sen murheen. Tai huomautuksen tai että hei anteeksi kun kysyn. Jep. Se on tärkeää. Mä en edes tiedä kuinka moni tietää sen, että meidän kisoissa on oikeasti aina vaadittu ensiaputarvikkeilla tosi huolellisesti. Ei tarvitse mennä kylmää niin vessahana alle jalkaa. Meiltä löytyy kyllä kylmäpusseja, laastaria ja sidetaitosta ja kolmioliinaa ja tiedätkö kaikkea. Ja jos sulla on jalka poikki, niin kyllä voit huutaa siihen vuoron päällekin. Joo! Niin, onko se suoritus kesken, jos sulla muuttuu jalka, niin huuda. Ihan meillä rohkeasti on vaan. auto ja pihassa on traktori sillä hätätilassa ajaa. En mä tiedä onko se enää siellä, mutta siellä oli joskus pinkki traktori siellä takapihalla. Se oli hieno. Mut välillä just näistä kommenteista just vastaan se, että ei jengi vaan niinku tuu puhumaan asioista. Sitten jälkeenpäin huudellaan vaan silleen, joo niitä ei kiinnosta ollenkaan mun asiat, oot silleen, anteeksi, missä kohtaa sä puhuit tästä asiasta mulle? Mutta myös täytyy myöntää, että tuomarointi, niin kuin yhdessä podcastissa puhuttiin, se on aika semmoista omaa keskittymistä toimintaa ja helposti saattaa unohtaa ympärillä olevan, niin se ei ole ihan helpointa meininkiä. Onko ne jotain muut legendaarisia tämmöisiä palautteita meidän välillä tulee? Välillä bufferissa jotain tulee, mutta ei ole sille, mun aika mielen päällä ole semmoista tosi jotenkin legendaarista. Ei mullakaan nyt tuu mieleen. No on semmoiset, mitkä on ihan päällimmäisenä jäänyt, että ne oli. Ne on niinku ekoista kisoista. Kelatkaa, sit on niinku reilusti yli vuosi jo. Jep. Ja ne on jotenkin jäänyt vaan mieleen ihan sika hyvin. Ja sitten välillä myös tulee muuten hyviä ehdotuksia, joku pyysi sisämaastareita. Joo. Niin, me siis joskus tietysti, kun aikaisemmin mainittiin, niin kysytään ehdotuksia neuvologista, niin sieltä tulee välillä erittäinkin kummallisia luokkia, ja sitten me ollaan ihan läpällä vedetty semmosia. Voidaanko kertoa tämä? Siis Tuuli on kertoa sille, että sitten kun meille tulee niitä älyttömiä luokkaehdotuksia, niin me ollaan editoitu omat luokkaehdotukset sitten ihan vaan läpällä keskenämme. Next level. Kenenkään ei tässä sitten helmastua. Tämä on nyt oikeasti täyttä läpän dielusta tämä seuraava. Mutta välillä siis voin kertoa, että hämmennytään kovasti, millaisia luokkeja sitten haluaa. Ja sitten välillä tulee sellainen olo, että miten näitä pitäisi niinku arvioida. Että jotenkin ne on niin hämmentäviä. Ja sitten sieltä saattaa tulla ihan jotain. Nämä sisämaasta ei mun mieleen, koska ensinnäkin mä en tiedä, mitä jengi tietää maastoisten luokista, mutta niissä on ihan hirveä duuni. Mä oon kerran pitänyt kenttäkilpailut, mihin piti tulla jengiä, vaan oikeesti tein hienot kenttää. Ja sitten ei puhuta mistä ihan mitä vaan. Mä tein hienot kehysesteet, mulla oli vesiesteet, vaikka mitä. Mutta ei tullut. Ja sitten piti tiedätkö 3 kisän kanssa kilpailla siellä. Niin voin kertoa, vähän potutti. Löytyykö meidän memekuvaa? Muistan, 4 pitää kai luenneta. Oon muistanut memekuvan.
No minäpäs liikun sitten. Mulla ei se ole täällä, kun mä oon tyhjentänyt. No Nelli nyt vähän liikkuu. Meillä on siis tehty semmonen meme-kuva, missä Niitä oli useampi, mutta niistä ainakin yksi oli niinku pisin ja ehkä parhain. ehkä parhain. Me oli joutunut tehdä muillekin harrastajille, jotka on oikeasti naurannut niille, joten se ei voi olla huono. Joten tämä odottaminen on vaivan arvoissa nyt, että saadaan tämä meme-kuva käsiimme. Niin meillähän siis konsepti on tärkeää, ja totta kai niiden luokkainfojen takana oli siis tämmösiä kurselikkäät image Joo. taustoja. Ja sitten niihin oli semmosia, mikä sen fontin nimi nyt on? Arial. Onko se Arial? Ei kun se on se... Se on se Comic Sans. Just se. Hienosti laitettu. Eti sinä, mä en tiedä mistä on. Mutta palataan siihen myöhemmin, sitä ei täällä samalla. Mut ne on jäänyt mieleen. Nyt löytyy. No niin. Vedetään tämä kaikkein pisin näistä keppihevosten, joiden keppi on minimissään 6292 cm koululuokka, johon pääsevät vain alle A8 kokoiset keppihevoset. Suitsutus tulee aina olla nelikuolaiminen, kuolaimeton kankisuitsutus, materiaali vapaa, mutta sen täytyy olla peräisin lokista. Ratasorsan ylösalaisin rasistajan ollessa 90 asteen kulmassa hevosesta. Hevosen minimi-ikäluokkaan on 87 vuotta, joka tulee todistaa TYKSin syntymätodistuksella ja kätilöllä, joka suoritti keppihevosen synnytyksen. Pakollisia liikkeitä ovat neloslutsi ja nelosakseli sekä 64 kierroksen oikean jalan passi ja piruetti ja plie. Eteenpäin kulkemisesta tulee -4 pistettä, sillä rata tulee suorittaa takaperin kyykäten. Tarkastajan asu on vapaa, kunhan se on A. munakoiso, B. tehty pikkukivistä, C. näyttää pipsapossulta, tuomarin arvioita onko tarpeeksi hyvä, jos ei mene suoraan teurastamolle, tai D. se on, mitäköhän tässä lukee, ovi. Selkeä. Ei tälläkään enempää, mutta siis tietysti ihan päättömiä juttuja, jos sieltä saa tulla joku silleen, että nuorten, okei, nyt koketaan taas muurahaispesää. Realistisuuteen. Realistisuuteen meinaa nuorten hevosten luokkia tai vaan Shetlandin ponin luokkia, sitten me ollaan vaan silleen, miten me voidaan arvioida tätä. Onko tässä maassa edes tarpeeksi Shetlandin ponia osallistumaan tähän luokkaan, varsinkaan täällä alueella? Niin. Mut siis välillä mä siihen, ne hämmentää meitä välillä, koska tiedätkö te, ei me osta kaikkea, me ei osta pitää teidän toivovia luokkia. Mutta ne on sellaisia asioita, mitkä vaan niinku tulee vastaan. Ja siis täytyy kyllä sanoa, että kilpailupäivät on raskaimpia, mutta oikeesti ihan mun lemppareita. Mä en tiedä, silloin jotenkin meidän tiimi varmaan niinku pelaa parhaiten yhteen ikinä. Niin kaikki jotenkin yhtäkkiä tietää, mitä pitäisi tehdä ja osaa niinku reagoida asioihin. Ja hommat vaan niinku alkaa sujumaan. Yhtäkkiä teistä introverteista tulee outrovertteja silleen, okei te ette ihan heti oo silleen. Extrovertteja. Ei, anteeksi, te ette ihan heti oo silleen se ovella, että vitsi mä haluan ottaa ne kilpailijat vastaan, mut sit kun joku pitää juosta jossain, niin te olette siellä silleen, että minä en yhtään jännitä puhua tässä teille, mutta silleen, että oikeesti jokaisesta niin tulee parhaansa esiin. Eli se, että okei, joskus menee heima toisiin, joskus te alatte pelleilemään, kun tekeminen ei lyödä teitä päähän, mutta joskus minäkin alan rakoilemaan ja sitten lyötte mua päähän, että eipä siinä sitten muu auta. Ehkä yksi vaikeimpia asioita meidän keskenään on ehkä se, että esimerkiksi mistä me esimerkiksi riidellään kissojen pitäessä. Ei ole niin täydellistä tämä elämä, kun hehkutetaan. Siis varmaan viimeisin, mitä muu tulee mieleen niin järjestelystä, on se, että kun me sovittiin viime kisojen, siis tuosta feedistä. Ja siihen pitää aina valita joku kuva tai useampi kuva, mitä käytetään materiaalina, ja se on niin kuin mun vastuulla editoida se. Ja muistakaa, Tuuli on perfektionisti ja visuaalisti. Kyllä. Siis mulle ei kelpaa mikään, joka on vähän hyvä. Sen pitää olla siis täydellinen ja se ei voi parempaa olla. Ja mä tiedän, että kun tää näistä muista ei osaa niitä editoida, sitten se on niinku mun duuni hoitaa se kasaan. Joten sitten me ruvetaan puhumaan, että onko ketään mitään kuvia, mitä voisi käyttää materiaalina, niin siitähän syntyykin soppa, kun Adalle ei käy mikään muu kuin semmoinen ratsastuskuva. Ja kun meillä on niin monta pääkuva-feediä siellä, mä olin ihan silleen, ja sit mä oikeesti olin ihan tosissaan, niin mä en tiedä miksi mä olin niin vihanen siitä. Niin oli, mä menin valitaan Nelillekin erikseen, että mä en halua ratsastuskuvaa, mä haluan tää kuvan siitä. Kun mä olin ihan mä olin se, että minä haluan palkintoja, minä haluan ratsastuskuvan, minä en halua niitä hemmetin pelkkiä pääkuvia, et nyt, ja sit noi oli vaan silleen, mut sä et tee sitä, mä olin, no mä en sit tuu tuomaloimaan tässä. Mä olin ihan, menin ihan valittyy itouhuksen homman.
Niin mua ärsytti, mutta se oli ihan fakta, vaan mua vaan haivitti, että se ei ollut se katsoskuvia, koska pääkuvia oli joka paikassa Instassa. Koska ne on hyviä. Mä tiedän, mutta lopulta pitkän taisteluiden ja kokeilujen jälkeen tuli tehty tosi hienon kuvan. Siis, vaan varmaan ehkä siitäkin johtuen, koska oli niin kuin alkutalvi taas. Joo. Niin meillä ei vaan ollut semmosia niin kuin hyviä ratsastuskuvia kesältä. Tai Joo. mitenkään muutenkaan, että olisi niin kuin tarpeeksi kevään näköistä, koska me haluttiin markkinoida nämä kevätkisoina. Joten me sitten päädyttiin tähän kuvaan, joka siis varmaan jossain muodossa löytyy ihan mistä vaan meidän IG:stä oikeesti. Se on siis varmaan yksi mun lempikuvista. Kesällä on lisää tommosia kuvia. Niin. Siihen päätyi siis Diona jälleen kerran, plus siihen kyllä editoitiin alareunaan sitten niitä Adam haluamia palkintoja. Mutta näyttää hyvältä. Sitten siihen päälle vaan piti tunkea muutama liilafiltteri, ettei se näytä ihan epäluonnolliselta. Mut siis toi on yksi asia, missä me vasta riidellään osaksemme, koska jotenkin, tai siis ei ehkä riidellä, mutta viime kerta olikin vähän silleen, että mä kyllä heittäydyin kunnon markkinoiksi ja mä olin jotenkin ihan silleen, että nyt mä en luovuta tämän tilanteen suhteen, että nyt loppu toi tuli perfektionismi ja visuaalisuus. Mut kysyit siitä. Mut kun mä en vaan voi sille mitään, kun kaiken mä siis tosi paljon etukäteen suunnittelen, että miltä kaikki näyttää. Ja sitten kun se lopputulos ei olekaan sitä täsmälleen sitä, mitä mä oon halunnut, niin siitähän sitten niinku hermot palaa. Kyllä. Ja sama juttu on myös se, että mä joskus autoin Tuulia palkintojen teossa ja leikkasin logoja. Ja siis siinä oli joku leikkausvinoa, niin Tuuli, mä en voi käyttää sitä. Mä olin silleen... Se ei oo ympyrän muotoinen. Siis, ja se ei olisi oikeesti, se ei ollut mikään, nyt oikeesti se ei ollut mikään iso moka ja se ei näkynyt, ellei se katsoin lähellä, mutta Tuuli ei hyväksynyt sitä. No kun mä oon silleen, että no, olisin minä itekin sen voinut tehdä. Kun mä en edes voi siinä vaiheessa niinku syyttää niinku itteeni. Ja kun meillä ei ollut tarpeeksi, että olisi voinut tehdä uutta, koska mä yleensä tilaan Just. niin kun joko täsmällisen määrän tai sit vaan niinku 2 kertaa jotain. Joo. Niistä silleen, no mitä mä nyt teen, kun nää kaikki 50 ruusukekeskusta on leikattu, ne on kaikki tämmösiä neliskanttisia. Hei! Niin. Ja sit se oli varmaan taas semmonen kerta, että mä oon niinku viimeisenä iltana tekemässä niitä ja mulla Se on oli. hommat kesken, joku 5 esseitä palauttamatta ja sitten Ada on siellä auttamassa. Auttamassa tuossa, kun mä olin omat hommani jo. Varsinkin kun jotenkin aina sattumalla kaikki Koeviikot. kisat sopii aina siihen keskellä mun koeviikkoa tai ennen niitä tai jälkeen niitä. Totta kai. Se valmistelut menee siihen viimeiseen 6 tuntiin ennen Mitäs sä oot sitä lukiossa? aamua. No. Katsotaan ensi vuonna sitten. On hyvä tässä puhua. Niinpä. Mut oikeesti on tämmösiä asioita. Sitten, missä me ehkä riidellään joskus on, tiiäks, no ehkä mä älähdän enemmän teille, jos te vähän pelleilette kisoissa, ettei enää jaksa keskittyä, mutta se on yleensä ihan normaali, ei ihminen jaksa keskittyä hemmetti, se on 6 tuntia putkeen. Mut siinä kohtaa mä saatan välillä se, että nyt loppu. Mä oon yrittänyt niinku tsempata Mutta olet tsempannut oikeesti. kun mä oon niinku toiseksi vanhin meidän porukassa, niin mä oon silleen ajatellut, mun on ehkä pakko vähän ruveta aikuista. Sitten sieltä tulee 4 Claudia huutamassa niinku nilkoissa silleen, että no niin leikkimään! Ja sit Claudia välillä on taas ihan tosi tsemppaa, että te menette kahdestaan silleen. Mut se, en mä koe, että me riidellään kuitenkaan loppujen lopuksi ihan hirveästi. Joskus vähän luokissa saadaan vähän vääntää kättä, mutta se on enemmän hyvää keskustelua kuin semmoista kädenvääntöä. Niin ja sit se kun kaikki alkaa väsyttää, niin sit se on vähän semmoista kaikille, tai kaikki vittuilee toisilleen. Niin, mut sit mun mielestä lemppari on myös se, että kun joku kysyy, että mitäs tehdään, ja kukaan ei vastaa. Niin. Mut me aina syödään, että nyt tehdään kaikki ajoissa, nyt aloitetaan hyvässä ajoissa ja silti me ollaan 3 päivän kisoi. Hei meillä on 3 päivän päässä kisat, pitäisikö me tehdä jotain? Siis niinku se alkaa aina silleen positiivisesti silleen ehkä kuukausi-puoli ennen kuin me pistetään niinku ilmoitukset Instaan, että nyt alkaa niinku ilmoittautumiset tälle ja tälle, että pistäkää silloin tulemaan. Ja sitten me itse vaan nyt jäädään lomalle seuraavaksi 4 viikoksi. Sitten me ruvetaan silleen pari päivää ennen sitä. No niin, ne kisat olisi niinku tuossa yli huomenna. Pitäisikö ehkä katsoa jotain kasaan, niin pitäisikö nämä lähtövistot tehdä ja tuostaa? Tai... Mut mitä toi Tulikin sanoi austutti ja äiti alkaa vähän heimostaa ne palkinnot. Voin kertoa, äitini pimahti yksi ilta, kun hän unohti, että siis ennen se oli ihan ok, että meidän kisatavat on ollut meidän yläkäyn varastossa, missä matkalaukut ovat. Mutta hän löysi yksi päivä ne kisakassia ja mitä hemskuttia, tuolla on 5 ekokassia, jotain ihan sekalaista roinaa. Voitko katsoa ne läpi ja heittää turhat pois? Ja mä vaan silleen, ne on meidän kisatavarat. Ne kuuluu olla niitä silleen, että ei siellä ei ole mitään muuta meidän kisatavaroita. Oikeesti. Siellä on niinku alustoja, siellä on jatkojohtaja, siellä on kyniä ja kaikkea tällaista. Siellä on lippuja.
Niin, tiedätkö sä vähän silleen, sitten vähän oli silleen, sitten kun aina se takaa lähenee, niin saattaa yläköitä tulla jotenkin puomeja, teippejä ja estetä. Sitten vaan silleen, hehehehe. Et pikkuhiljaa, olisiko joku oma vagasta tai joku, että mä päivittäin se joskus IG-storikin se, että kuinka paljon yhteen kisoita vielä roinaa, niin aivan sikana. Paljon. Ja varmaan olisi kulujakin paljon, mutta me vaan niinku sattuu olemaan tavaraa. Joo, ja sitten me halutaan se lisää. Koska niin kun tulevaisuuttakin varten, mitä mulla on suunnitelmia ja sen kannalta, niin ne ei voi olla mitään pieniä asioita, mitä aletaan niin suurin piirtein 50 kappaletta uusia esteitä ja niitä pitää olla siis kooltaan, en mä tiedä, 3 metriä kertaa 3 metriä ja sitten niissä pitää olla semmosia liikkuvia osia, mitkä pyörii 180 astetta. Kun niiden kohdalle menee, niin sitten pitää olla vesielementit ja sitten semmoiset hienot liaska-efektit kanssa. Mä en tiedä, miten me englannin kielellä käännetään. Fire! Mut joo. Mut ehkä se, että Filppa Champions on... Mitäs meidän silloin, kun eikö se ollut joku edeltävänä iltana, niin oli yhtäkkiä se, että me ei saadakaan pakettiautoa. Me saadaan yhteen kuljetettua. Ai, mikä tää oli? Siis, Ai niin joo! Mä en tiedä, mistä tää tuli mieleen. Oliks nää, mä sulla ei viime, mut edelliskin. Joo. Mehän siis kuljetetaan aina pakettiautolla noin esteet. Niin, meidän perheellä sattuu pakettiauto ja meidän iska ajasta, mutta kun meidän kisapäivät alkaa noin, sanoisin jopa 7 aamulla, kun meillä on aina suurin piirtein 1 tai 2 ihmistä jonkun luona yötä, että päästään aamulla aikaisin liikkeelle, kun asutaan sen verran kaukana toisistamme. Niin me aloitetaan 7 niin kun valmistelee, niin sit joskus 8:30-9 välissä startataan kotota viimeistään. Ja lähdetään kiertämään sitten parin eri paikan kautta kisapaikalle. Niin siinä oli semmoinen tilanne, että minä ja mun iskä oltiin varmaan, en mä tiedä, otis me riidelty sitä ennen jostain. Kyllä, te olette hiljasiä pottulijoita sillenne. Mä en tiedä mikä johti siihen tilanteeseen. Oliko se, että mä en ollut kysynyt sitä asiaa? Joo. Mä olin kysynyt siitä joskus aikaisemmin, mutta sitä ei ollut vaan muistettu. Niin sitten mua niinku hiljaisesti vittuutiin tälleen epälapsiystävällisesti sanottuna toisillemme asiasta eikä niinku sovittu mitään. Ja sitten mä oon siinä aamulla silleen, no niin, meille nyt on varmistettu pakettiautokyyti, että miten se ruvetaan niinku viemään näitä tavaroita. Mä muistan, mä olin teillä yötä. Ja sit kaikki vaan niinku tuijottaa mua silleen erittäin syyttävästi, että nyt niinku asiat niinku kuntoon. Ja sit kun tuuli on niin paha, kun se pottuilee kunnolla, ne on samanlaisia sen isän kanssa. Se on niinku oikeesti. Mistäköhän asia johtuu? Niin sitten mä olisin tuuli nyt, sä meet tekemään sen aamupalan sun isälle ja teet kaiken, että se pakettiauto tulee meille. Sit tuli vaan, joo, asia hoidossa. Ei siis oikeesti ollenkaan. Jotenkin kuitenkin päästiin tilanteeseen, että meillä oli se pakettiauto käytössä. Eikä jouduttu ruveta rahamaan jollain. Kuumotuksen kisaamu oikeesti. Mikä se oli muuten, oliko se viime kisat vai joku, kun meidänkin piti tulla peräkärryn kanssa? Ja sitten meillä olikin joku kanssa, että ei saatu pakua tai jotain. Eikö meillä oli paku, että ei ollut vaan semmoisen ajajaa ja sitten oli jotenkin Ai niin. Meillä oli vähän autokuorteja. Meidän ajaja sattui olla pois, mutta sitten toinen aja tuli tilalle. Sitten meidän äiti, joka siis ei yleensä aja pakulla, niin lähti ajamaan. Mut se sitten katkaisu kyllä. Mutta siis täytyy sanoa, että esteiden kuljettaminen ei ole mitään helpointa hommaa, eikä vielä vähän tilaa. Ne vie ihan hirveästi. Siis meidän menee koko paku täyteen meidän tavarasta. Siinä on edes kaikkia tolppia aina. Eikä muuvia, eikä laatikoita. Eikä tavaroita. Ja siis saimme myös uuden kiellon. Meidän autolla nykyään ei kuljeteta tolppia, koska voin kertoa, että auto näyttää aika kamalalta sen jälkeen, niin täytyy varmaan ensi Filppaa vähän ketellä tai tosta sydämiä. Me laitetaan siihen aina vilttialue. Juu, kato kun mä laitan viltit meidän seinille. Sun tolpat on vähän eri koko luokkaa kuin mun tolpat. No joo. Se on paremmas kuin. Ja teidän auto on myös vähän eri koko luokkaa kuin meidän auto. No joo. Mut siis pointti on just tää. Mut siis Filppojen salaisuus on oikeesti varmaan se vaan, että meillä on älyttömän hyvä tiimi takana. Tää ei oo helppoa löytää semmoista tiimiä. Mulla on kilpailuja monen tiimien kanssa takana. Ja sitten tässä toimii parhaiten. Ja myös se, me luotetaan toisiimme. Oli sit tunti ennen kisoja, kun joku puuttuu, mutta me luotetaan, että asiat hoituu. Ja myös se, että jokainen kantaa periaatteessa vastuuta. Jos joku mokaa, niin kaikki mokaa. Ei se niinku oo yhden ihmisen moka. Paitsi kun ruusupekeskustat ei oo pyöreitä. Tämä asia on jo käsitelty. Mut siis silleen käytännössä oikeesti, että eihän niinku, että joku semmoinen kysyy, että mikä on Filppa Championsin salaisuus, niin varmaan se, että me pidetään periaatteessa sovitusta kiinni, ei aina oikeastaan nyt myöntää, että me unelmoidaan isoja, mutta lopputulos on vähän pienempi.
Ja aletaan yhteen hiileen. Niin, ja sitten semmoinen jotenkin, että se mitä sovitaan, niin pidetään kiinni. Että vaikka joku saattaa tehdä sisäistä kuolemaa, niin sen on pakko antaa se kaikki. No niin, mutta sitten toinen kantaa pinnalla. Että se onkin semmoinen, se on yhteen hiileen. Ja sitten meillä on aika selkeät sydämit. Se on tästä vaan niin kuin nukkakohti tulevaisuutta. Jep, ja ollaan mietitty, että kesällä pidettäisiin kilpaa kokonaista huolimatta. Mutta kun mä en nyt tiedä, kun mulla on siis ollut kauan niin kuin suunnitelmissa niin kuin nämä pitää kunnon kenttäkilpailut. Kyllä. Ja meillä olisi siihen periaatteessa kapasiteetit ja paikat pitää, mutta kun siellä just pitää olla niitä erittäin NC-esteitä, mitä ilmaista ei voida järjestää. Mutta katsotaan kuinka me siihen sitten menee. Mä veikkaan, siis alun perin piti tänä kesällä siis pitää 2 päivän kilpailut, mutta täytyy myöntää, että tämä korona vaikuttaa siihen tilanteeseen, että se ei todellakaan tule onnistumaan, jotta ne yökyläpaikat on vaikeampi järjestää ja se vaatisi niin paljon kapasiteettia ja se ei olisi nyt turvallista, koska jengi ei välttämättä tule kisoihin. Joten todennäköisesti nyt ehkä se ainakin siirtyy vuodella. Kyllä. Mutta katsotaan, jos kuitenkin loppukesästä pystyttäisiin. Alkukesästäkin luultavasti pystytään. Alkukesästäkin ehkä. Koska 50 henkilön tapahtumat sallitaan ja pitää ulkokiset, niin ei tarvitse olla lähellä toisiaan ja voidaan miettiä. Kesäkuu on 2 viikkoa, me pitää kohta pistää. Se on totta! Mutta ei se mitään. Vink. Menkää seuraamaan meitä Instagramissa Fiotta Champions, ja siitä sitä tulee joskus materiaalia. Joo. Mutta hei, käytätkö vielä loppuun top 5 neuvoa uusille kisajärjestäjille? Kyllä. 1. Päätä itse kilpailupäivät. Älä kysy. Älä kysy niitä 50 kertaa Tai vaihda niitä 50 kertaa. sen mukaan, että miten sun osallistujat sattuisi pääsemään sinne. Koska kyllä sillä jollain Pertillä nyt on se kissanhoitovuoro sinä päivänä, kun se ei pääse. Ja se on epäselvää kisaajille. Se on eniten epäselvää, kun se kisapäivää muutetaan 5 kertaa viikossa. 2. Tee sellaiset kilpailut, mihin sulla on niinku kapasiteetti. Älä lähde niinku lupailemaan mitään isompia juttuja, vaan laadukkaat kisat. niin, vaan aloita matalasta, katso mihin sun lahkeet riittää. Yksin on vaikea pitää kisoja, mutta jos on kaveri, niin älkää sikään lähtekö heti niinku isolle linjalle, vaan askelia kerrallaan. 3. Liittyy luokkiin. Älä pidä 10 luokkaa. Sulla ei riitä aikaa. Siis kohtuus on kaikissa myös kilpailussa. Vaikka kilpailut tykkää kisata, niin 10 tunnin kilpailupäivä on periseestä. Kyllä. Sitten ei ketään jaksa. Ne lähtee niin puolessa välissä käymään Hesellä, ne jää sinne myös. Kyllä. Ne ei tule takaisin. Sä et saa niitä enää takas. 4. Ja hirveä tämmönen valmistautuminen. Mutta muista info, pienetkin asiat tilillä ja pidä niistä infoista kiinni. Se ei ole mitenkään, siis mä oon ollut kisoissa ihan miljoonasti, missä on infottu eri asiaa ja se totuus on eri. Tai niinku, että jos sulla on pakolliset liikkeet, pidä ne pakolliset liikkeet, älä keksi uusia. Tai niinku. Ja kaikkea informaatiota ei aina voi muistaa välttämättä laittaa sinne tilille. Ja se on joskus erittäinkin tärkeää vaikka, että mistä ovesta mennään sisälle. Kyllä. Ja liika informaatio on musta kivempaa kuin liian vähän informaatio. Jep. Jos on epäselvää, niin kisaat kysykää. Ja 5. Jokainen epäonnistuu joskus. Ja se on okei. Se on okei. Ja siitä oppii parhaiten. Ja ei voi olla täydellisiä kisoja. We don't have mistakes, we have happy accidents. Kyllä. Tämä oli Bob Ross. Bob Ross quote. Se oli hieno kuulla. Hei! Kiitos tästä kaudesta. Toivottavasti olet nauttinut Film Podcastin kuunteluista yhtä paljon kuin minulla sen tekemisestä. Ja ensi kaudella ei luvailla yhtään mitään. Katsotaan, koska se tulee. Se tulee sitten omalla ajallaan. Kyllä, siitä infotaan tilillä. Nyt pidetään ainakin muutaman viikon tämmönen äänitystauko ja Suunnitellaan tulevaa. kyllä, mikäli semmonen on tulossa meille. Ei varmaan tule ikinä enää tulevaisuudessa. Ei kuulla toisiamme enää ikinä. Heippa. Kiitos! Hyvästi. Heippa! Heippa!